Moikka! Hei, hyvä mentoripäivien osallistuja. Meillä aamusta jäi se osallistava työpaja siirrettiin. Siinä oli niin paljon asiaa, mikä oli hyvä käydä, kun kävikin ilmi, että meillä on semmoinen porukka koolla, jolle varmasti, että se yhteinen kieli, ymmärrys siitä, mihin kielimallit, tekoäly tänä päivänä pystyy, niin käytiin niissä pienryhmäkeskusteluissa sitä läpi. Niin tästä tulee nyt, tämä seuraava video on maailman tiivistetyin versio siitä, miten kielimallin prompti toimii, mitkä on ne perusosaamiset, mutta tässä on takuu. Katsomalla tämän videon pääset siihen maailman 1%, joka on saanut promptikoulutuksessa, se on reilusti alle 1%. Mutta tämä on ihan riittävä siihen, että päästään kimppuun. Mikä on prompti? Prompti on kielimallille annettava käsky, komento, ohje. Ja ChatGPT vielä kertauksena OpenAI:n tekemä GPT-kielimalli, johon meillä on chat-käyttöliittymä. Eli se käyttöliittymä oli se iso muutos, mikä tuli marraskuun viimeinen päivä 2022. GPT:tä voi käyttää muillakin tavoilla, mutta arjen tasolla olennaista on se, että sitä pystyy käyttämään chatin kautta, samoin kuin Bingiä. Eli me annetaan luonnollisen kielen käsky, kirjoita minulle mustikkapiirakkaresepti, ja kielimalli palauttaa mustikkapiirakkaresepti. No mitkä tässä promptissa on 3 tärkeintä asiaa? Eli minkä takia rooli on tärkeä? Syy on siinä, että mennään taas takaisin, mitä me tiedetään kielimalleista. Koulutettu kaikella avoimen internetin datalla, GPT:n tapauksessa syyskuuhun 2021 saakka. Tällöin suomen kielestä sieltä löytyy Wikipedia, vauva.fi, Ylen uutiset ja Ylilauta. Eli tosi erilaista. Ja tämä kielimalli ei ole millään tavalla kiinnostunut siitä, mikä on totta. Kielimalli tuottaa arpoo-sanoja toistensa perään. Niin sen takia, kun me laitetaan tänne rooli, joka voi olla, mikä se olisi iltapäivän työpajasta semmoinen harjoitus. Siellä oli yksi ihminen, joka opiskeli kirjanpitoa. Niin mä roolittaisin, olet kokenut kirjanpidon opettaja. Tai jos se on, olet kokenut yritysneuvoja, jos me halutaan, että se on nimenomaan yritystoimintaan, eikä sen juuri kirjanpidon opettamiseen. Nämä on vähän finessejä, mutta eli mä annan roolin. Tämä kaventaa sitä mahdollisten sanojen maailmaa, josta tämä tieto, nämä sanat poimitaan. Olet kokenut opetuksen suunnittelija. Olet kokenut opettaja. Mikä onkaan se omaan asiaan liittyvä? Jo, yleistermi, kun me tehdään kieltä. Olet kokenut journalisti, kokenut sisällöntuottaja. Tähän voi tulla sorainen, niin kyllä se toimii ilmankin. Toimii, mutta nyt me haetaan semmoista helppoa optimaalista tapaa. Eli minimi on se, että mä roolitan. Toisena on tehtävä. Tosi selkeä tehtävä, mitä mä haluan, että kielimalli ChatGPT Bing tekee mulle. Tässä tapauksessa olet kokenut yritysneuvoja. Opiskelen kirjanpitoa, koska olen perustanut yrityksen, vaikkapa. Eli kerrotaan, mikä on se konteksti. Mä en halua opiskella päästäkseni tentistä läpi, vaan mä haluan ymmärtää tämän asian, mä tuun hyödyntää sitä. Tämän jälkeen olet kokenut yritysneuvoja, haluan opiskella ja ymmärtää kirjanpitoa, koska minulla on oma yritys, jonka olen juuri perustanut. Nyt mä voin antaa tehtävän. Ja ehkä tehtäviä olisi, mitkä ovat kirjanpidon tärkeimmät käsitteet, ihan loistava alku. Mikä on tärkeää kirjanpidossa? Tämä olisi vähän tämmöinen, voisiko sanoa, perusmuotoisempi. Tai sitten, jos me ei olla vielä sillä tasolla, että me halutaan yksityiskohtia, tämä voisi olla sitten jonkun muun aiheen parissa. Kirjanpito on ehkä niin selkeää, siellä on lainsäädäntöä ja kirjanpitolautakuntaa. Mutta jos ihminen vasta vaikka pohtisi yrityksen perustamista, niin sen sijaan, että kirjoita minulle liiketoimintasuunnitelma muuttofirmaan, niin voi sanoa, että olen perustamassa yritystä. Kysy minulta 5 kysymystä, joiden avulla sinä, siis kone, pystyt auttamaan minua tekemään paremman liiketoimintasuunnitelman. Eli mä annankin koneelle vastuuta siitä, että mikä toimii. Tehtävä ja sen jälkeen esimerkki. Otetaan sitten opetuksen parista. Meillä oli tänään, haettiin selkosuomea.
Olet kokenut kirjoittaja, joka osaa kirjoittaa tekstiä selkosuomeksi. Kirjoita selkosuomeksi oppijalle selitys siitä, mikä on koira. Tässä me huomattiin, avain onnistumiseen oli seuraava tarkentava ohje. Käytä päälauseita. Tämän ohjeen jälkeen alkoi tulla selkosuomea. Sitten mä voisin tehdä niin, että jos mulla on hyvä esimerkki vaikka kissasta, niin tässä alla on hyvä esimerkki kissasta. Ja tämmönen pro-tip on laittaa tonne esimerkkitekstin alkuun ja loppuun 3 lainausmerkkiä. Miksi 3? No, tämä on Andrew Ng-nimisen Stanfordin proffan löytämä tapa. Varmistetaan, että se ottaa sen esimerkin. Rooli, tehtävä, esimerkki. Otetaan vielä yksi yhteinen esimerkki. Nyt mä huomaan, että me ollaan jo 6 minuutin korvilla. Mutta kyllä sä jaksat, mä luotan sinuun. Meillä oli se Valion logistiikka kesätyöntekijä. Miten hän käyttäisi, jos hän olisi käynyt tämän saman kurssin? Hänen tavoite on siis päästä Valiolle töihin, käyttää ChatGPT apuna, kirjoittaa hyvä työpaikkahakemus. Olet kokenut HR-ammattilainen, rooli. Kirjoita työpaikkahakemus tähän alla olevaan työpaikkailmoitukseen, hipsut, ja tähän tulisi kopioituna Duunitorista se logistiikkatyöntekijän työpaikkailmoitus. Ja sitten hän laittaisi tänne vielä, hän on niin hyvä, että hän laittaa vielä plussan. Ja tänne tulee joku erityinen tieto, mikä halutaan sisällyttää. Tieto tässä tapauksessa oli se, että hän on toiminut partiolippukunta Hattulan Karhuissa lippukunnan johtajana 3 vuotta, ja hän on erittäin aikaansaava ja hoitaa hommat aina ajallaan. Ja tämän jälkeen plöps. Totta kai se tulee helpommin. Yksinkertaisin olisi kirjoita työpaikkahakemus tähän työpaikkailmoitukseen ilman hipsuja, mutta nyt me harjoitellaan. Mä lisään tuohon linkkiin. Minuuttiin, niin me ollaan valmiit. Niin sen jälkeen mä laitan sinne muutaman kuvan, missä on näitä promptin perusohjeet. Sitten siellä on muutamia hyviä prompteja, ja mä laitan linkin tuonne Ethan ja Lilac Mollikin siihen YouTube 5 videon sarjaan. Siinä menee tunti. Mä lämpimästi, tämmönen keskikokoinen sydän, lämmin sydän, käy kattoo, opi, jaa tietoa. Kyllä me tää hanskataan. Mun nimi on Antti Merilehto, ollaan LinkedInissä, laita siellä linkkauskutsua, pohditaan, harjoitellaan, tehdään tää yhdessä. Kiitos, että osallistuit. Mä toivotan sulle oikein hyvää syksyä ja lämpimästi tsemppiä harjoituksiin oman työyhteisön kanssa. Moi moi!